Se olisi maanantai-aamu. Aivan Mustangista katto alhaalla ja seuraavaksi lähdetään tuonne Mission Beachille aamulenkille. Aamuruuhka tässä 8 motorilla matkalla rannalle. Yllättävän paljon itse liikennettä, kello olisi 8 vielä. Ja mun mielestä täällä ei aamuisin hirveästi ole liikennettä, mutta työläiset ovat menossa selvästi töihin. Vähän silleen kivan harmaata taas täällä aamulla. Lämmin Kalifornia. Te kaikkihan luulette aina, että täällä on tosi kuuma tää Kalifornia, mutta täällä on varmaan joku ehkä noin 18 astetta tällä hetkellä. Päästään paalupaikalle. Lähelle rantaa maksa mitä maksun. Täällä autoa kuitenkin aika paljon. Jengi on surffaamassa näin maanantai-aamuna. Tää on ihan kiva auto, mutta tämmöselle vanhalle raihnaselle ja jäykälle äijälle. Tosta ei mennä päästä ulos eikä varsinkaan sisään. Mutta täällä mennään. Tää Mission Beach, missä me ollaan nytten, niin tää on se siis, missä me ollaan yleensä rannalla. Lähes aina, kun mennään beachille. On tää näköjään jonkin verran jengiä jo. Ei varmaan kyllä rantahommissa, vaan surffailemassa. Taas aamu usvaa sen verran paljon, että saa olla kollegepaita päällä. Ja 3 kilometriä myöhemmin niin ollaan täällä Pacific Beachin pienillä. Sen Beachin rannan yleisömessu. Sanotaanko nyt näin, että en menisi syömään lihapiirakkaa tonne noin. Että onneksi pesevät paine pesurilla, joka tulee sopestaan. Aina kun me tullaan rannalle, niin asetetaan tämän Tower 13 kohdalle. Sehän on kriisi onnen numero 13. Mustangin alle ja sitten kämpille aamiaiselle. Oli hyvä aamullekin, kannatti tulla. Taas on hyvä freessi fiilis. Aurinkokin tulee päälle niin kuin taustalta näkee. Ei täällä aina pelkästään pilvistä ole. Bye.